Mitä harrastusryhmiä Sillalla on nuorille? Meillä on lausuntakerho, käsityökerho, lautapelikerho ja KV-klubi, semmoisia mihin voi osallistua nuoret ja sitten myöskin kaikenikäiset aikuiset. Mitä niissä tehdään? No, käsityökerhossa tehdään käsitöitä, kudotaan, virkataan, ompelukonettakin voi käyttää. Siellä on todella paljon eri-ikäisiä. Olisiko ikähaitari 12-75 vuotta tällä hetkellä. Ja sitten ei ole pakko olla omia käsitöitä mukana, että täällä on lankoja ja tarvikkeita. Ja sitten tehdään myös hyväntekeväisyyttä. Asunnottomille tehtiin viime vuonna. Tervetuloa. Lausuntakerhossa opetellaan runonlausuntaa ja esiintymistä. Ja he harjoittelee myöskin sitten semmoisia esityksiä, mitä he käy esittämässä jossain vaikka juhlissa ja muualla. Siellä on myös eri tasoisia harrastajia, joku on aloittelijoita ja joku on tosi kokeneita runonlausujia. Lautapelikerhossa pelataan lautapelejä. Aika paljon semmoisia strategisia, pitkiä, 5-60 tuntia kestäviä ja siellä on eri kansallisuuksia mukana ja eri-ikäisiä nuoria. Ja KV-klubi, eli kansainvälinen klubi, se on tarkoitettu semmoiseen monikulttuuriseen kohtaamiseen ja siellä on myös eri-ikäisiä nuoria ja eri-ikäisiä aikuisia mukana. Siellä tehdään tosi vaihtelevasti erilaista, eli sinne tulee aina jostain yhdistyksestä ohjaaja ja sitten hän on miettinyt sen teeman valmiiksi. Siellä on ollut askartelua, escape room, levyraati, ruokien maistelua ja tosi monenlaista. Kiitos. Kiitos. Kiitos.